No. Eikä ei vaan kun saa. Ei siinä ettei Espoossa varaa ostaa kiitä, mutta olisi se yksi ilmainen kivi. Hyvältä näyttää, Jarno. Käsi pois sieltä Kuura, käsi pois. Sitten pää haltuun. No siitä kurista sitten. Päälle päin. Voitaisiin päästä kääntyä. Just noin, päälle, hyvä. Liikutaan keskelle, sama positio. Mitä 0-0, Jarno. Sitten tiukka pakettia ohi. Jarno, ota kunnon vaan. Saman tien ohi vaan. 4 jäljellä vielä, Jarno. 0-0. Paina sitä päälle. Ilman kun se tekeekin niin luovia juttuja. Ja voi jättää sitä vasen kättä sinne jalan ulkopuolelle, jos meidät mennään ohi sieltä. Lahkeet kiinni. Lahkeet mattoon ja ohi. Paina sitä alempaa jalkaa oman jalan kanssa sitten, jos sä ohitat. Nyt sä oot niin kaukana, että sä oot kohta nokilla. Stop. Korjaa Ropsi. Ja valvo. 3 jäljellä, Jarno. 0-0, hyvin kestää. Siinä on kato hetkeksi, sä et näe. Jalka se alla! Yrittää. Et anna mitään tollasia. Molemmat kädet kiinni siitä. Mut se muuten kiristää. Molemmat kädet kiistä kiinni. Toinenkin käsi kiinni vaan, Jarno. Vedä Kuura. Toinenkin käsi sinne vitun kaulukseen. Vedä. Käännä vattalle vaan. Katso ihan toisen suuntaan. Ei tuu, Jarno. Sinne vaan. Väännä. Nyt työnnät lantio lattiaan. Ei tuu, Katso Jarno. ylöspäin vaan. Nyt ohi. Selkää, Jarno. Hyvä. Huukki sisään. Huukki sisään, Jarno, nyt pisteet. Nyt on huukit jo. Pisteet tuli. Kuura 4 takana. 2,5 jäljellä. Ravista se pois. Nyt roikut vaan seläs loppuajan. Ravista se pois. Roiku seläs koko loppumatsi. Nyt Kuura ravistat se pois. Nyt sinä tällä vauhtia. Sä oot 4 takana. Overrunderit kiinni ja 4 roikut takana. seläs vaan. Älä yritä yhtään mitään. Sä oot 4 takana Kuura. Nyt pois sieltä vaan. Kaikki peli. 2 minuuttia 10 sekkaa jäljellä. Ei, nyt otellaan vaan kyllästä. Ei ketään kiinnosta, kuka oli 3. Nyt ohi Kuura! Jarno, Minuutti 40 sekkaa, itku raivari, nyt Minuutti piste. 40 Sun pitää päästä ohi, unohda nilkat, ohi ja mahtuu, ohi ja mahtuu. Kaada. Ylös sieltä Kuura! Ja pisteitä tuli 2 lisää. Tuli 6-0 Johan. Ei se ei voi luovuttaa. Mennään keskelle. No puolitoista minuuttia aikaa. 1,5 piisaa. Kuura, ei voi piiputtaa. Ei voi piiputtaa, heti Väli siitä niin. Aukasta mennään. Antaa mennä. Heti Kuura kaikki peliin. Jarno, taas on matsi. Nyt pitää saada lopetus Kuura. Nyt saat 6-0 peräs. 6-0 peräs Kuura. 1-10. Ei tarvitse mitään. Älä anna sippa. Minuutti aikaa, nyt mä oon tarkkaan kontrolloida. Etkä lähde tekemään mitään tyhmää. Kuura minuutti, kuinka paljon sä haluat sitä rättiä kassiin? Anna mennä vaan. No, anna runtua vaan. Tulee vielä pahempi mieli. Ohi. Sieltä tulee. Heti päälle! Hyvä Jarno. 40 sekkaa jäljellä Jarno, 6-0 Johan. Vielä kerkees, viipin saat siitä. Vedetäänkö nilkkalukko vielä siitä? Ylös! Vielä vaan Kuura, päälle! 30 sekkaa, Jarno. Nyt voit sä... Juji! No niin, Kuristus! säästele, Jarno, nytte. Säästele finaaliin Jarno. Nouse vaikka pystyy, jos sä haluat, Jarno. Tehdään niin sitten finaalit, että yksi aika honkaa ja konttikuvat kehiin. No niin 5 sekkaa sit, Jarno, nyt ei mitään tyhmyksiä. Nouse pystyy vaan sit. Ja aika. Vielä olisi kahvia, talo tarjoaa.